säkin, että vie meni autoon, niin se katoi. Hei. Terve vaan täältä Muotkatunturin erämaasta. Tultiin tohon leiriin ja tämmönen ensimmäinen lampi tai pieni järvi löydettiin ja on ollut kyllä vähän sateista ja tosi koleaa, että nyt on tosiaan heinäkuun 30. ja yöksi ollut vaan jotakin 4 astetta plussan puolella kuitenkin, mutta joo, on tässä vähän kolea meininki, mutta tossa kokkaillaan noita meidän poimimia sieniä justiin illalliseksi. Että kyllä kelpaa. On tässä vähän nälkäkin. Siinä on herkkusieniä ja herkkutattia. Eikö herkkutatteja ja mitä? Kehnäsientä. Kehnäsientä. Varmaan herkku ja sitten muusia on tuon kanssa. Sanois muuta. Maistuuko? Tosi hyvää. Joo, mustikkaa näyttäisi olevan ihan riittävästi, että muonitus on kunnossa, jos omat ruoat sattuisi vaikka loppumaan. Näin se äiti vaan sai märätkin puut syttymään. Huomenta vaan täältä sumuisista maisemista, että vähän tihkuttaa vettä ja joo, tähän meni nyt näin, että yöllä heräsin sitten, tai siis pyörin oikeastaan koko yö ihan jäässä ja kaikki vaatteet päällä, takit ja housut ja ihan kaikki, tai siis 3 housut ja mietin vaan, että miten jalan lämpenee, niin sitten mittasin, niin nyt oli 38 astetta kuumetta, että tästä sitten alkaakin kotimatka, että ei päästykään nyt sitten jatkamaan viikon vaellusta, mutta ei vaan, eipä voi mitään ja ihan hyvä, että ei olla ehitty pidemmälle, kun kuitenkin noita kantamuksia sitten kipeänä ei ole kiva kantaa, niin, mutta joo, vähän erilainen retki nyt sitten. Harmittaa, mutta eipä sille mitään voi, jos sairastuu.
Oho, täällähän kirkastuisikin just. Harmi, kun täytyy lähteä. No niin, lähdettiin nytten tosta leiripaikasta tonne autolle päin ja ensi kerralla sitten toivottavasti paremmalla tuurilla, mutta sai tässä nyt pari päivää ainakin tutustua tähänkin paikkaan ja ei ole kyllä kauheasti ollut onneksi sääskiä eikä mitään muitakaan ötököitä, että varmaan sen verran viileää kuitenkin, että 10 astetta ja siinä mielessä ihan hyvä. Kyllä hyvä valinta nämä kumisaappaat ja ihan tämmönen vanha kunnon suksisauva on nyt sitten mukana, että saa vähän tukea sitten hankalemmissa paikoissa. Tää on kyllä kiva reitti, kun tää on tosiaan tämmöstä aika tämmöstä vehreää. Että ajattelin, että tää olisi ollut enemmän semmoista aavaa, mutta aika paljonkin on puustoa tai siis kasvustoa. Tietenkin ne, mitä me suunniteltiin sitä reittiä, niin siellä olisi tullut sitten sitä tunturia ja ensi kerralla sitten sinne. Sitä on kyllä niin rauhallinen paikka, että siinä on iso kelopuu kaatunut. Tässä on hyvä levähtää. No on, varmasti. Taikasta. Löydettiinkin kiva polku tästä Peltojoen varrelta. Mennään sitten takaisinpäin tätä pitkin. No niin, nyt on viikko kulunut siitä, kun tultiin reissusta ja koronahan se sitten oli, että tein autossa paluumatkalla testiin ja saman tien tuli positiivinen tulos ja tietenkin äitillekin tarttu se sitten myöhemmin, mutta joo. Ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan, että yhden yön kerettiin olla siellä vaelluksella sitten ja huono tuuri sattui vaan, että ehittiin kuitenkin lähteä sinne retkelle, että olihan siinä valmistelemista ja reitin suunnittelua ja näin, mutta eipä sille mitään voi, että ei ne mene silleen niin kuin suunnittelee aina. Ja ollaan tässä koiran kanssa Iijoen varrella nyt kävelyllä, että on päässyt sentään vähän liikkeelle nyt. Ja joo, tämmönen tällä kertaa. Ja
kuitenkin voiton puolella jo tuosta taudista, että ei sen pahempaa tullut, mutta oli siinä 4 päivää kuumetta itsellä ja vieläkin tämmöinen tukkonen olo. Mm.